You never showed me any mercy, and so I will show you none. Karmeaa iltaa. Tässä jaksossa käsitellään Isla Vistan verilöylyä sekä sen häiriintyneen ja omituisen, myös neitsyt-murhaajana tunnetun toteuttajan Elliot Rodgerin elämää. Toisin kuin voisi luulla, tämä termi neitsyt-murhaaja ei tarkoita murhaajaa, joka tappoi neitsyitä, vaan murhaajaa, joka oli itse neitsyt ja sen katkeroimana halusi tappaa viattomia ihmisiä. Elliot Rodger syntyi Lontoossa heinäkuun 24. 1991. Hänen perheensä kuitenkin muutti pian Yhdysvaltoihin, Kaliforniaan, jossa Elliot kasvoi lapsuutensa. Hänen perheeseensä kuului isä, äiti, pikkusisko sekä pian myös äitipuoli ja velipuoli. Hänen isänsä oli töissä Hollywoodissa, mikä takaisi hänelle etuoikeutetun elämän. Tämä näkyi ensimmäisen luokan ulkomaanmatkoissa ja heidän isänsä hulppeassa asunnossa. Elliot myös pääsi jopa punaisen maton ensi-iltoihin, esimerkiksi Star Wars ja Indiana Jones elokuviin. Elliot oli ujo aina lapsuudesta aikuisuuteen, jonka puolesta hän ei ikinä lähestynyt muita saadakseen kavereita. Tämän vuoksi hän alkoi skeittaamaan, sillä hän ajatteli, että jos hän olisi siisti skeittipoika, muut haluaisivat kaverustua hänen kanssaan. Tämä suunnitelma ilmeisesti toimi, sillä koulun suositut pojat lähestyivät häntä. Kuuluttuaan suosittujen poikien ryhmään, myös koulun tytöt lähestyivät häntä, vaikka hän olikin itse liian ujo edes puhuakseen heidän kanssaan. Häntä kuitenkin myös kiusattiin koulussa, vaikka hän sanoikin myös nauttineensa pääsemisestä huomion keskipisteeseen kiusaamistilanteessa, sillä hän ei muilla tavoin osannut hakea muiden huomiota. Elliotin kiusaajat olivat yleensä poikia, mutta 8. luokalla ryhmä 7 luokkalaisia tyttöjä alkoi härnäämään Elliotia. Elliot itse sanoi, että juuri tämä tyttöryhmä aloitti Elliotin vihan tyttöjä kohtaan. Tarkempaa syytä hän ei kuitenkaan tälle kerro, mutta Elliot sanoi ollensa ihastunut yhteen näistä tytöistä, mikä luultavasti teki kiusaamisesta poikkeuksellisen ikävää. 10. luokalle päästessään Elliot jännitti yhä enemmän tyttöjen seurassa, jopa niin paljon, että hän pyysi vanhempiaan viemään hänet poikien katoliseen Crespin kouluun. Hänen vanhempansa ihme kyllä suostuivat Elliotin vaatimukseen, vaikka tiesivät hänen ongelmastaan. Oli helposti arvattavissa, että Elliotin ongelma tyttöjen kanssa tulisi vain kasvamaan, koska hänellä ei olisi mitään mahdollisuutta enää sopeutua tyttöjen seuraan. Crespissä Elliotia alettiin erityisesti kiusaamaan hänen tyttöpelkonsa johdosta. Häntä kiusattiin hänen omien sanojensa mukaan ikävillä tavoilla, kuten viemällä hänen tavaroitaan ja haukkumalla häntä nimillä. Yksi oudompi kiusaamistilanne tapahtui eräällä koulun liikuntatunnilla. Elliot ja hänen luokkakaverinsa olivat saapuneet hallille odottamaan tunnin alkua. Pian muut oppilaat muistivat, että Elliot pelkää tyttöjä, ja yksi oppilaista päätti lähentyä Elliotia. Hän päätti isolla Elliotille ja sanoi harrastaneensa seksiä. Elliot ei millään halunnut uskoa tätä, joten pian luokkakaveri soitti ääniklipin, jossa kuului ääniä siitä itsestään. Tämä oli Elliotille niin järkyttävää, että hän alkoi itkemään ja soitti äitinsä hakemaan hänet kotia. Elliot otti tämän tapahtuman niin pahasti, että hän halusi välittömästi vaihtaa koulua, mihin hänen äitinsä suostui. Uudessa Tuftin koulussa Elliotilla ei käynyt enää onnea kaverisuhteiden kanssa, sillä kukaan ei lähestynyt häntä ystävystyäkseen hänen kanssaan. Elliotin tilannetta ei myöskään parantanut se, että hän ei ollut 15 vuoden iästään huolimatta vieläkään edennyt kunnolla murrosikään, mikä lisäsi kiusaamista. Toisinaan Elliotia kiusanneilla pojilla oli seurassaan tyttöjä, mitä Elliot kadehti kovasti,
Elliot ajatteli, että on väärin, että tytöt palkitsevat kiusaajat omalla läsnäolollaan, vaikka näiden tyttöjen pitäisi viettää aikaa hänen tapaisten kunnollisten poikien seurassa. Girls should be going for intelligence, sophistication, men who are civilized, men like me. Hän sanookin, että piti näiden seuralaistyttöjen käytöstä jopa pahempana kuin itse kiusaajien. Elliotin ylpeys otti samoihin aikoihin kovan iskun, kun hänen äitinsä joutui muuttamaan rahan puutteen vuoksi kerrostaloon. Hän myös siis itse joutuisi asumaan kerrostalossa puolet ajastaan. Rahakkaaseen elämään tottuneena hän reagoi tähän hyvin vahvasti ja jopa lopetti kavereidensa näkemisen vapaa-ajalla, koska häpesi asiaa niin paljon. Samoihin aikoihin hän myös rupesi vihaamaan skeittausta, koska hän tajusi muiden olevan häntä parempia siinä. Näistä syistä Elliot alkoi vapaa-ajallaan lähinnä pelaamaan videopelejä ja syrjäytyi kavereistaan. Oltuaan vain viikon Taftissa, Elliot vaati kiusaamisen vuoksi jälleen koulun vaihtoa, johon hänen vanhempansa suostuivat. Elliot vaihtoi kotiopetukseen Independenceen, jossa hän pystyi suorittamaan suurimman osan opiskeluista kotoa käsin. Koulunvaihdon jälkeen Elliot suistui yhä syvemmälle yksinäisyyteen ja käytti aikansa lähinnä pelaten World of Warcraft-peliä. Hänen äitinsä kuitenkin yritti parhaansa kutsua Elliotin lapsuuden kavereita viettämään aikaa hänen kanssaan. Elliot tulisi viettämään tässä kotiopetuksessa loput lukiovuotensa. Yksinäisyydessään Elliot alkoi todella tuntemaan, että elämä on epäreilua, koska hänellä ei ole tyttöystävää. It's not fair. Every single day I have to be insulted by the sight of guys enjoying girls while I'm all alone. Even watching that sunset up there is a bittersweet experience because while I love the peaceful beauty of it, I can't help but think of all the other guys who get to enjoy that same sunset with a beautiful girlfriend at their side, while I'm sitting here all alone in my car. There's no beautiful girl in that passenger seat to enjoy it with me. Because you girls have something against me, I don't know what it is. Tässä kohti on toki hyvä huomata, että Elliot ei ollut ikinä oma-aloitteisesti yrittänyt lähestyä tyttöä tai ylipäätään ketään ihmistä. Elliot kuitenkin kirjoittaa seuraavasti. Tajusin, että se, että minut oli tuomittu yksinäisyyteen ja olemaan hylätty, ei tarkoita, että olisin merkityksetön. Olen poikkeuksellisen älykäs. Näen maailman eri tavalla kuin kukaan muu. Kaikkien kokemieni epäoikeudenmukaisuuksien ja niiden vuoksi kehittämäni maailmankuvan vuoksi minun täytyy olla tarkoitettu suuruuteen. Minun täytyy olla tarkoitettu muuttamaan maailmaa, muotoilemaan sitä itselleni sopiva. Elliot rupesi pitämään listaa mielessään jokaisesta, joka on joskus tehnyt hänelle jotain epämieluisaa. Elliot halusi kostaa heistä jokaiselle. Hän kirjoittaa seuraavasti. Päätin, että kohtaloni on nousta valtaan, jotta voin pakottaa muut hyväksymään ajatukseni ja muuttaa maailman kunnolliseksi. Olen vasta 17. Minulla on paljon aikaa. Aion viettää aikani lukemalla kirjoja historiasta, politiikasta ja sosiologiasta ja yritän oppia niin paljon kuin mahdollista. Elliot alkoi myös syyttämään isänsä yksinäisyydestään, koska hänen isänsä ei ikinä opettanut häntä lähestymään tyttöjä. Hän alkoi myös kadehtimaan pikkusiskoaan, jolla oli poikaystävä ennen kuin hänellä itsellään oli tyttöystävää. Elliot alkoi tekemään pitkiä kävelyitä naapurustossaan, toivoen, että joku tyttö lähestyisi häntä ja tekisi aloitteen. Joskus kävelyt saattoivat kestää jopa puoli päivää. Hän ei siltikään itse yrittänyt missään kohti lähestyä muita.
Aina kun Elliot näki kauniin tytön jonkun pojan seurassa, hän koki suurta kateutta ja vihaa. I've never had the pleasure of having sex with a girl, sleeping with a girl, kissing a girl. I've never even held a girl's hand. Hell, I don't even have a young girl's phone number in my cell phone. And that's just such an injustice because I'm so magnificent. I deserve girls much more than all those slobs I see at my college who are somehow able to walk around with beautiful girls. Erityistä kateutta hän koki lapsuuden ystävänsä nykyistä poikaystävää kohtaan, sillä hän oli myös itse ihastunut tähän lapsuuden ystävään. Tästä hän kirjoittaa seuraavasti. Tuntemani viha oli epätodellisen suurta. Hänen poikaystävänsä saa kaiken, mitä halusin. Miksi hän, enkä minä? Kirosin koko maailmaa. Se, mitä näin tänään, en voi enää koskaan olla näkemättä, enkä koskaan voi unohtaa sitä, enkä antaa sitä anteeksi. Valmistuttuaan lukiosta vuonna 2010, 19-vuotias Elliot muutti Santa Barbaraan opiskelemaan Moorpark Collegeen. Hän nimesi tämän viimeiseksi mahdollisuudeksi, jonka hän antaa maailmalle hyväksyä hänet. Muutettuaan Santa Barbaraan Elliot sanoi, että hän oli yhä niin ujo, että jopa kysymykseen vastaaminen luokassa sai hänet kauhusta kankeaksi. Uudessa kodissaan Elliot alkoi pitkien naapurusta kävelyjensä sijaan ajamaan autollaan ympäri katuja, toivoen, että naiset ihastuisivat hänen kalliiseen BMW-autoonsa ja tulisivat hänen luokseen puhumaan. Tulosta ei kuitenkaan tullut ja hiljalleen hän rupesi välttämään näitä ajelujaan viikonloppuisin, koska hän ei kestänyt nähdä nuoria onnellisia pareja juhlimassa. Yllättävänä käänteenä eräänä iltana Elliot oli kerännyt rohkeutta alkoholin avulla. Hän lähestyi asuntolansa yleisessä tilassa olevaa ryhmää, jossa joukko hänen ikäisiä nuoria oli nauttimassa olutta. Ryhmä otti hänet ystävällisesti vastaan, tarjoten hänelle jopa muutaman oluen. Ilta oli varmasti mieluisa, sillä Elliot ei normaalin tapansa mukaan sanonut mitään negatiivista tästä illasta. Kuitenkin tämän positiivisen kokemuksen jälkeen Elliot ei ikävä kyllä enää ikinä yrittänyt lähestyä muita henkilöitä, vaikka hänen ainoa yrityksensä oli mennyt erinomaisesti. Eräänä iltana viettäessään aikaa uusien huonekavereidensa kanssa, Elliotin huonekaverit alkoivat puhumaan naisista, ja tieto siitä, että Elliot oli heistä ainoa neitsyt, sai hänet suuttumaan. Elliotia loukkasi erityisesti se, että nämä etnisesti muut kuin valkoiset miehet olivat seurustelleet, mutta hän ei. Elliot oli nimittäin myös erittäin rasistinen ihminen. Hän asetti kaikki muut ihmisrodut kaukaasialaisten ihmisten alapuolelle. Ja tämä riippumatta siitä, että hänen oma rakastamansa äiti oli malesialainen. Elliot ei jäänyt huonekavereidensa mieleen kovinkaan positiivisessa valossa, ja he vaihtoivat pian muualle asumaan. Elliot tuli hyvin toimeen uuden huonekaverinsa Spencerin kanssa. He olivat molemmat ujoja ja hiljaisia. Elliot kuitenkin järkyttyi tajuttuaan, että hänen huonekaverillaan on tyttöystävä. Tämän vuoksi Elliot ei pystynyt pidättämään raivoaan ja haukkui Spencerin tyttöystävän rumaksi huoksi. Spencer ei vähemmän yllättävästi pitänyt Elliotista enää tämän tapauksen jälkeen. Elliot oli näin juuri kateellisuudellaan pilannut ainoan paikallisen kaverisuhteensa. Eräänä iltana pelatessaan videopelejä lapsuuden ystävänsä Jamesin kanssa, Elliot onnistui myös pilaamaan välit viimeisen hyvän ystävänsä kanssa. Hänellä oli Jamesin kanssa paljon samanlaisuuksia, ujo luonne, ja Jamesillä ei myöskään koskaan ollut tyttöystävää, mikä oli Elliotille tärkeää. Hän ajatteli, että tästä syystä Jamesin mielen täytyisi olla yhtä synkkä kuin hänen omansa. Ja tämän vuoksi hän päätti kiihkeästi jakaa halujaan kostaa maailmalle. Oman kuvauksensa mukaan Elliot halusi nylkeä suositut pojat elävältä, koska heillä oli häntä parempi elämä. James ei kuitenkaan ollut paha niin kuin Elliot,
ja hän ymmärrettävästi häiriintyi suuresti Elliotin puheista. Elliot puolestaan piti Jamesia heikkona, koska hän ei halunnut kostaa vääryyttä. Tämän myötä heidän ystävyytensä haihtui ilmaan. Joitain päiviä myöhemmin, Elliotin ollessa läheisessä Starbucksissa, hän näki miehen ja naisen jonossa toisiaan lähellä pussailemassa. Tämä sai Elliotin veren kiehumaan. Parin lähdettyä kahvilasta Elliot päätti seurata heitä. Hän otti heidät kiinni ja heitti kahvinsa heidän päälleen. Pari ymmärrettävästi hämmentyi ja suuttui Elliotille. Elliot kuitenkin juoksi välittömästi karkuun ja koki olonsa vahvaksi tekonsa vuoksi. Hän oli vihdoin taistellut vihollisiaan vastaan. Hän koki olonsa niin voimakkaaksi, että kirjoitti seuraavasti. Pystyin tappamaan heidät ja halusin tehdä sen. Halusin tappaa heidät hitaasti, riisua nahat heidän lihastaan. He ansaitsevat sen. Urokset ansaitsevat sen siitä, että he ottivat naaraat minulta pois. Ja naarat ansaitsevat sen, sillä he valitsevat muut urokset minun sijastani. Ja kyllä, Elliot käyttää termejä uros ja naaras kuvaavan miehiä ja naisia. Ehkä viimeisenä epätoivonaan Elliot alkoi ajattelemaan, että jos hänellä olisi tarpeeksi rahaa, naiset tulisivat hänen luokseen. Tämän vuoksi hän keksi syyttää äitiään itsekkääksi, koska hän ei ollut nähnyt miljardööriä, joka voisi tarjota Elliotille hänen ansaitsemansa elämän. Elliot ei keksinyt muuta tapaa rikastua nopeasti, joten hän alkoi lottoamaan isoilla rahoilla. Hän käytti lähes $2,000 muutaman viikon aikana lottoon. Potin noustessa viikko viikolta suuremmaksi, Elliot oli varma, että hänen kohtalonsa oli voittaa suurin pääpotti. Kuitenkin hävittyään hän ei voinut uskoa sitä todeksi ja koki, että maailma oli jälleen pettänyt hänet. Elliot halusi menettää neitsyytensä ennen 22 vuoden ikää, joten eräänä iltana hän keräsi rohkeuden mennä paikallisiin kotipileisiin. Elliotin käytössä ei kuitenkaan tarjonnut edes mahdollisuutta muille, sillä hän päätyi tällä kertaa haukkumaan ääneen jokaista miestä, joka sai huomiota naisilta. Tämä ymmärrettävästi sai muut lähinnä nauramaan hänelle ja kutsumaan häntä nimille. Muiden reaktio suututti Elliotin entisestään, mikä sai hänet kiipeämään katokselle, jossa jokunen muu juhlija istui. Elliot otti tavoitteekseen pudottaa mahdollisimman monta ihmistä, ja erityisesti naista alas tältä 2 metriä korkealta kielekkeeltä. Elliot ei kuitenkaan onneksi onnistunut pudottamaan ketään, sillä miehet syöksyivät pakon edessä auttamaan katoksella olleita naisia ja pudottivat Elliotin alas kielekkeeltä. Elliotin onneksi hän vahingoitti kuitenkin ainoastaan nilkkansa. Elliot koki, että tämä hänen viimeinen yrityksensä lähestyä muita ihmisiä ja tulla maailman hyväksymäksi oli mennyt pieleen ja maailma oli jälleen pettänyt hänet. Elliot oli rikkonut vihoissaan läppärinsä, joten hän päätti valehdella äidilleen koneen tuhoutuneen itsekseen, jotta hän saisi rahaa uuteen koneeseen. Hän onnistui kinuamisessaan ja meni ostamaan uuden läppärin äitinsä rahoilla. Elliot joutui odottamaan läppärin valmistelua 2 tuntia, minkä vuoksi hän päätyi lähellä olevalle ampumaradalle. Ampumaradalla hän tajusi, kuinka suuri koston päivä olisi mahdollinen. Tämä sai hänet kirjoittamaan seuraavasti. Kuten keksimäni lause kuuluu, jos en voi liittyä heihin, nousen heidän yläpuolelleen. Ja jos en voi nousta niiden yläpuolelle, tuhoan ne. Olen koko ikäni yrittänyt tulla hyväksytyksi suosittujen ihmisten joukkoon, mutta se ei ole auttanut. He ovat aina kohdelleet minua kuin roskaa. Tytöt ovat aina pitäneet minua liian alhaisena rakkaudelleen ja keholleen. Lopullinen ratkaisu vihollisteni voittamiseen on tuhota heidät. Toteuttaa suuri koston päivä, jossa saan äärimmäisen ja tuhoisan kostoni langetettua jokaiselle suositulle nuorelle, joka ei ole hyväksynyt minua, ja kaikille naisille, jotka kielsivät minulta rakkauden ja seksin.
Elliot oli tässä kohtaa ladannut YouTubeen jo useamman videon oudosta ajatusmaailmastaan. Eräänä päivänä Elliotin äiti Chin oli huolissaan pojastaan, koska hänestä ei ollut kuulunut muutamaan päivään. Hän päätti googlata poikansa nimen löytääkseen mahdollisesti tietoa sosiaalisesta mediasta. Järkytyksekseen hän kuitenkin löysi Elliotin YouTube-kanavan, jossa hänen poikansa käyttäytyy hyvin poikkeavasti hänen tuntemastaan Elliotista. Chin ja Elliotin elämäntapavalmentaja päättivät pyytää poliisia tekemään Elliotin luokse hyvinvointitarkastuksen. Poliisit saapuivat Elliotin ovelle. Elliot järkyttyi nähtyään heidät. Hän oli varma, että poliisit olivat saaneet vihjeä hänen julmasta suunnitelmastaan. Elliot avasi oven ja päätti vakuutella poliiseille, että ei ole syytä huoleen. Hän ei voisi vahingoittaa itseään tai ketään muuta. Ikävä kyllä, poliisit vakuuttuivat siitä, että Elliot olisi normaali ihminen, josta ei olisi kellekään vaaraa. Sen enempää kyselemättä poliisit jatkoivat matkansa eteenpäin. Jos poliisit olisivat kuitenkin menneet Elliotin taloon ja vierailleet hänen huoneessaan, he olisivat löytäneet 3 käsiasetta ja yli 400 ammusta sekä pysäyttäneet tulevan joukkomurhan. Elliot poisti pikaisesti epäilyttävät videonsa netistä, jotta häntä kohtaan ei nousisi uusia epäilyjä ennen hänen koston päiväänsä. Elliot päättikin elää matalalla profiililla seuraavat pari viikkoa, elämänsä viimeiset viikot. Elliot oli tavannut terapeuttia ja psykologia läpi elämänsä 7-vuotiaasta asti. Elliot ei kuitenkaan ollut ikinä ottanut lääkärin määräämiä lääkkeitä, sillä hän piti itse niitä väärinä itselleen. Manifestissään Elliot tuo myös jatkuvasti ilmi oman rasisminsa sekä jatkuvasti kommentoi muiden ulkonäköä negatiiviseen sävyyn. Manifesti sisältää myös paljon selittämätöntä vihaa Elliotin äitipuolta kohtaan. Elliotin suunnittelema päivämäärä joukkomurhille oli saapunut. If I can't have you, girls, I will destroy you. You denied me a happy life, and in turn, I will deny all of you life. It's only fair. I hate all of you. Humanity is a disgusting, wretched, depraved species. If I had it in my power, I would stop at nothing to reduce every single one of you to mountains of skulls and rivers of blood. And rightfully so. 24. toukokuuta 2014. Elliot eli jaetussa huoneistossa yhdessä Wei-Han Wangin sekä Zheng Hongin kanssa Seville Roadilla. Elliotin huonekaverit olivat normaaliin tapaan ulkona viettämässä viikonloppuaan, joten Elliot oli asunnossa yksin. Iltapäiväaikaan Wei-Han Wang saapui takaisin asunnolle. Avattuaan asunnon oven ja edeten kohti huonettaan, hän huomasi Elliotin juoksevan hänen kimppuunsa. Ennen kuin Wei-Han ehti reagoida mitenkään, hän makasi maassa, vuotain verta veitsen iskusta, kuolleena. Elliot ei kuitenkaan halunnut vain tappaa Wei-Hania, vaan hän jatkoi puukolla ruumiin hakkaamista. Yhteensä hän löi Wei-Hanin ruumista 15 kertaa. Elliot piilotti hänen ruumiinsa huoneeseensa ja yritti siivota yhteisen tilan verijäljet. Hän piiloutui jälleen odottamaan toisen huonekaverin paluuta. Zheng Hong saapui asunnolle huonekaverinsa tapaan. Hän kuitenkin haistoi ilmassa veren hajun ja näki outoja jälkiä lattiassa. Ennen kuin hän ehti prosessoida asiaa, Elliot hyökkäsi hänen kimppuunsa. Zheng yritti suojata itseään käsivarsillaan puukolta, mutta hän ei yksinkertaisesti pystynyt taistelemaan yllätyshyökkäystä vastaan ja kaatui maahan kuolleena.
hänen puukottamistaan Elliot jatkoi 25 lyönnin verran. Myös hänen ruumiinsa Elliot yritti piilottaa huoneeseensa. Harmiksi Wang ja Cheng olivat samana päivänä myös kutsuneet hyvän ystävänsä George Chenin vierailemaan asunnolleen. Hän, ikävä kyllä, koki myös saman julman kohtalon ja kuoli yllättävän puukoniskuun. Elliotin hulluus selvästi jatkoi vain kasvamistaan, sillä Georgia hän oli lyönyt yhteensä jopa 94 kertaa. Näiden puukotuksen jälkeen Elliot meni huoneeseensa, latasi viimeisen YouTube-videonsa nettiin. Hän myös latasi manifestinsa blogisivustolle. Tämän jälkeen hän päätti lähteä lähikahvilaansa ostamaan vanillalatten kello 20.30, ihan niin kuin mitään ei olisi tapahtunut. Sitten Elliot meni autolleen, jossa hän päätti lähettää sähköpostilla manifestinsa läheisille ihmisilleen. Elliotin terapeutti oli yksi manifestin vastaanottajista, ja lähes välittömästi huomattuaan sähköpostin hän otti yhteyttä Elliotin äitiin ja isään. Soitettuaan poliisille, äiti Chin ja isä Peter lähtivät eri autoissa ajamaan täyttä vauhtia Los Angelesista kohti Santa Barbaraa. Ikävä kyllä, kaupunkien välillä on välimatkaa reilusti 200 kilometriä, joten heidän mahdollisuutensa vaikuttaa Elliotin suunnitelmiin oli hyvin olematon. Elliot lähti ajamaan suunnitelmansa mukaisesti Alpha Phiin naisten asuntolalle, jossa hänen tarkoituksensa oli murhata jokainen vastaan tuleva. Saavuttuaan asuntolalle, Elliot koputti ovea. Kukaan ei vastannut koputuksiin, joten Elliot yritti vielä uudestaan. Kukaan ei kuitenkaan tullut avaamaan ovea, joten kiinni jäämistä pelkäävä Elliot avasi tulen puoliautomaattisesta käsiaseestaan kohti piha-alueella kulkevia ihmisiä. Elliot osui kuolettavasti kahteen heistä, Veronica Weisiin sekä Katie Cooperiin. Hän osui myös kolmanteen naiseen, joka onneksi selviytyi vammoistaan. Elliotin manifesti kuvaa myös, kuinka osa suunnitelmaa olisi murhata Elliotin oma velipuoli, jotta hänestä ei voi ikinä tulla enemmän miestä kuin Elliotista, sekä Elliotin äitipuoli Samaya. Hän ei kuitenkaan suorittanut näitä suunnitelmia, luultavasti, koska hän pelkäsi isänsä olevan paikalla, ja hän ei halunnut tappaa isänsä, tai mahdollisesti hän vain pelkäsi liikaa jäävänsä kiinni pitkittäessään murhapäivää. Elliot palasi ammuskelun jälkeen autonsa ja alkoi ajamaan suunnattomasti Bardalin tietä pitkin. Hän ampui autostaan näkemänsä kahvilaan, jossa ei onneksi ollut ketään. Seuraavaksi hän ampui viereisen karkkikauppaan, jossa hän harmiksi osui 7 Christopher Martinetsiin, murhaten hänet. Elliot jatkoi matkaansa ajaen tien väärällä puolella, ampuen ohikulkijoita ja yrittäen ajaa heidän yli. Hän osui 3 ihmiseen paikallisen pizzerian lähellä, mutta heistä kaikki selviytyivät vahingoistaan. Pian paikallinen seriffi pääsi ampumaetäisyydelle Elliotista ja avasi tulen. Elliot myös avasi vastatulen ja pääsi jatkamaan päätöntä ajamistaan. Elliot ampui useampaa ohikulkevaa ihmistä kävelykadulla ja osui myös autollaan, mutta kuin ihme, kaikki uhrit selviytyivät vammoistaan. Murhaten 6 ihmistä ja vahingoittaen 14 ihmistä, Elliot oli ajanut itsensä umpikujaan. 3 seriffiä avasi tulen kohti Elliotia, osuen häntä lonkkaan. Elliot yritti vielä avuttomasti karata autollaan, ajaen kolarin läheisellä tiellä. Kello 21:35 poliisit piirittivät Elliotin auton. Hän oli kuitenkin selvästi eloton. Hän oli ampunut itseään päähän. Tapauksessa surmansa saivat George Chen 19, auttavainen ja lämminsydäminen mies. Hänen on kerrottu tulleen joka aamu kouluun tunnin etuajassa auttaakseen luokkakavereitaan opiskeluissa. Hän oli vapaaehtoinen lasten leireillä ja auttoi jopa eläkeläisiä naapureitaan kotiaskareissa. Chen Yuanghong, 20 vuotta. Cheng oli ystävällinen ja älykäs.
Hän panosti kovasti opiskeluihinsa ja oli aina valmis auttamaan luokkatovereitaan. Weihan Wang, 20. Hän oli hyvä ystävä ja kunnianhimoinen mies, joka suunnitteli oman ohjelmistoyrityksensä perustamista. Weihan oli surullisesti vaihtamassa asuntoaan vain kuukausien päästä, ennen kuin hänet puukotettiin omaan kotiinsa. Katie Cooper, 22 vuotta. Luokkatoverisessa noin älykäs ja aina sanavalmis nainen. Katien oli määrä valmistua samana keväänä. Veronica Weiss, 19. Ystävälliseksi ja kultaiseksi kutsuttu Veronica oli opiskelemassa vasta ensimmäistä vuottaan yliopistossa. Hän oli tehnyt silti jo monta ystävää ja jäänyt kaikkien mieleen lämpimänä ihmisenä. Christopher Martinez, 20 vuotta. Hänellä oli kaikkia vain menestykseen, opiskeltuaan todella korkeat arvosanat. Hän suunnitteli opintojensa jatkamista lakikouluun. Jos piditte jaksoa mielenkiintoisena, arvostan palautetta. Kiitos.